Moi. Ootsä aina halunnut tietää, että miten voi tehdä semmoisen pelitapahtuman, että sinne voi osallistua paikan päällä sekä vaikka 1000 kilometrin päästä omalta kotisohvalta? No niin, mekin. Me tehtiin mun kollegojen kanssa pari tällaista tapahtumaa ja kerrotaan meidän kokemuksista striimioppaassa. Me kerrotaan siinä muun muassa, mitä me tehtiin, mikä onnistui, mikä meni pieleen ja mitä me opittiin tästä kaikesta. Lue lisää www.striimiopas.fi.